tasapainoon. Mut sit ihan oikeesti sen ohjan ei pitäisi olla se niinku kontrollointikeino, vaan sen pitäisi olla vaan pehmeä semmonen yhteys siihen hevoseen, millä sä autat, annat sille hevoselle pienen tuen, että se voi tukea. Sanotaan mun mielestä vaikea seistä yhden jalan, jos saa yhdenkin sormen koskee seinään, niin se niinku rentoutuu. Niin sen tuntuman pitäisi olla samanlainen sille hevoselle. Ei semmonen, että se joutuu vastustamaan sitä tai se ohjas tuntumaan niinku millään tavalla ikävä sille. Meidän pitäisi pyrkiä istunnalla ja pohkeella ratsastamaan. Okei, ehkä se riittää. Mulla ei läheskään. Kukas on seuraava rohkea? Meri. Kumpaan suuntaan? Ei oo väliä. Oliks jompikumpi helpompi pysyä uralla? Oh my god. Kumpaan suuntaan?